Moi. Moi. Hyvää perjantai-iltapäivää kaikille. Ja tervetuloa suomalaisen kirjakaupan kirjakahvilaan. Ja meillä on tänä iltana, tai siis tänä päivänä, vieraana A.V. Yrjönä, muusikko ja kirjailija. Tervetuloa. Kiitos. Kuuluuko hyvin? Kuuluu ihan hyvin, joo. Meillä oli jo tekninen ongelma tässä, kun kone alkoi tekee järjestelmän päivitystä. Kun tämä haastattelu, juttelu kestää, mutta kyllä tämä puhelimellakin menee. Mehän elämme valtakuvan aika kautta. Kyllä. Sun piti olla autossa, mutta oletkin kotona. Joo, piti vähän siitä tuota karanteenin syystä. Ja tuota, tässä pääsee rokotukseenkin ensi viikolla. Ahaa. Sehän on hieno uutinen. No, siitä tuli jännä olo, kun on tavallaan niin kuin vuoden kyyristely erilaisissa asennoissa, lähinnä kotona. Et yhtäkkiä tuntuu, että ehkä tämä maailma alkaa pikkuhiljaa aukeamaan, siis muillekin tietysti. Niin, aivan. Mitä aiot tehdä ensimmäisenä, kun rokotus on saatu? Luultavasti varaudun 2 päivän korkeaan kuumeeseen. Ja siitä sitten pikkuhiljaa elämä alkaa hymyillä. No joo, varmaan ehkä sen toisen viikon jälkeen, tai sitten kun me 70% ihmisistä alkaa olla rokotettu. Kyllä mä aika skeptinen on sen suhteen, että onko ensi kesänä kauheasti mitään esimerkiksi mun alan tapahtumia. Että näyttäisi aika pahalta, jos jossain kaupungin torilla tai nurmikentällä olisi 5-15 000 ihmistä kylki kyljessä. Että siellä ei tarvitse olla kuin yksi viruksen kantaja, niin epidemia taas liikkeellä. Se on totta. Olet tosiaan CMX-muusikko. Kysyn tässä heti, että oliko ensi kesälle keikkoja sovittuna? Joo, meillä oli viime vuodelta peruntu kaikki esiintymiset, koska ne oli kaikki ajoitettu kesään. Syksyllä piti mennä studioon. Ja 13 festivaalikeikkaa siirtyi suoraan tämän vuoden kesälle. Ja ne on tietysti nyt sitten taas liipasimella, että tavallaan niin kuin kaikki tämmöiset heikkatyöt meni. Ja se studiokin siirtyi sitten niin kuin taloudellisten seikkojen takia tälle vuodelle. Aivan. No, toivotaan parasta. Niin. Toivotaan parasta, pelätään pahinta. Niin. Mennään sun kirjaasi. Joo. Julkaisit siis helmikuun alussa 6. runokokoelmasi Grammaatta. Ja sitä ennen vuonna 2017, siinä on muuten ihan upea kansi, sanalla sanoin. Vuonna 2017 ilmestyi romaani Joonaanmäen valat, mutta edellinen runokirjasi ilmestyi niinkin kauan aikaa sitten kuin vuonna 2010. Onko runoja jotenkin vaikeampi kirjoittaa vai mistä syystä tässä teoksessa kesti näin kauan? Joka vuosi kävin käsärin kimppuun pari kertaa, että oli loppujen lopuksi, että teksti oli ihan hirveästi. Ja tuntui, että mä oon niin jossain risusavotassa, että hirveä oksien hakkaaminen ja siirtely, että kuitenkin kasvaa ne oksat koko ajan moneen suuntaan. Ja sitten kun kirja on kuitenkin kommunikaatiota, niin sitä pitäisi tehdä jotain, mikä joku muukin pystyy ymmärtämään. Että pelkästään itselleen kirjoitetaan, vaikka jossakin alkuvaiheessa ehkä kirjoitetaankin. Ja sitten kun tuli korona-ajat, niin mä kaivoin kaikki käsikirjoitusversiot esille, joita oli, olisikohan niitä ollut 12. Ja siivosin sitä 3 kuukautta, sitä kässäriä. Ja sitten totesin, että nyt mä en enää siivoo tätä, että mä lähetän tämän nyt kustannustoimittajalle.
ja odotan, että se haukkuu mut. Kustannustoimittaja ei haukkunut. Se sanoi, että tämähän vaikuttaa ihan perustellulta, että, että käydään sen vielä pari kertaa läpi. Ja niin tehtiin. Ja onhan se siis, on tuo aika niin tommonen, sanoisinko, suhteellisen runsas ja monista suunnista aihepiiriä lähestyvä juttu. Et sain just yhdeltä kirjailijakollegalta, joka oli lukenut, niin sai semmoisen kauniin viesti, jossa hän sanoi, että tämän kirjan kansien välissä hän on 1000 muuta kirjaa. Mä en tiedä, tuleeko kehu vai haukku, mutta se kuulosti kivalta. Se on totta, se on erittäin jyhkeä teos. Multa kuuluu joku ihme rätinä tässä koko ajan. Se ikään kuin olisi ikään kuin tekninen seikka, koska sun ääni kuuluu kyllä tänne ihan normina. Kuuluuko hyvin? Tämä on varmaan niin kuin, tämä tyyppinen keskustelu on varmaan yhtä yleinen Suomessa kuin toi en tarvitse kuittia. Ehkä. No, toivotaan, että kaikki kuulee tästä nyt kohtuullisen hyvin. Mennään vähän myöhemmin lisää tuohon itse kirjaan, mutta kysyisin nyt aluksi runoudesta yleensä. Olet siis kirjailija ja myös pitkän linjan muusikko. Ja pienemmälle porukalle tuli tunnetuksi jo Terveet kädet -yhtyeestä ja ihan koko Suomi tuntee sut CMX:stä. Niin miten näet oman roolisi siinä, että runous tavoittaa uusia lukijoita? Mä ajattelin tota asiaa aika paljon 90-luvulla, kun valmistelin ensimmäistä kokoelmaa, niin mä aloin kirjoittaa siis lyriikkaa ennen kuin aloin tekemään musiikkia. Tai samoihin aikoihin varmaan, siis joskus teininä. Ja mä ajattelin aina, että mä haluan tulla kirjailijaksi, ja musta tuli vahingossa ikään kuin muusikko, mikä on kyllä ollut varsin miellyttävä polku sekin. Ja silloin varmaan, kun mun eka kokoelma ilmestyi Arkkaan 97, niin meillä oli yhtyeellä oli aika paljon kuulijoita jo silloin. Mut yllätys oli se, että se runokokoelma, niin se itse asiassa jopa siis möi enemmän kuin meidän levyt niinä vuosina. Et se varmaan, niin kuin, varmaan jossain määrin runous sai uusia lukijoita siinä kohtaa. Ihan varmasti. Aika monessa kotitaloudessa se kirja. Tai ymmärsinköhän mä nyt sun kysymystä? Ymmärsit ihan oikein. Joo, okei. Okay. Joo, sehän on hyvin yleinen reaktio, että kun joku tuttu tai puolituttu tai tuttava kysyy, että mitä olet puuhaillut, ja sitten sanon, että no mä teen kirjaa. Ja sitten kun tulee se jatkokysymys, että minkälaista kirjaa, ja vastaa, että runokirjaa, niin ihmiselle tulee sellainen kummallinen ilme usein. Sellainen, niin mä en kauheasti lyriikkaa ole lukenut. Se koetaan jotenkin sillain hankalaksi. Osittain varmaan sen takia, että moderni lyriikka on mennyt suuren yleisön silmissä tai korvissa semmoiseen samantyyppiseen paikkaan kuin nykyaikainen taidemusiikki. Et se koetaan niin kuin itsetarkoituksellisen vaikeaksi, vaikka se ei sitä olekaan. Ja tämä on ollut käsittääkseni viimeiset 3000 vuotta niin keskimäärin suosituin kirjallisuuden muoto maailmassa. Nyt siellä on semmoinen notkahdus menossa, mutta lyriikka elää myös koko ajan. Jos ajattelet, että vaikka riimirunous elää niin kuin hyvin vahvasti vaikkapa rap-musiikissa, ja se on hyvin käytetty, ja se on niin kuin ihan täysin validi runouden muoto, niin kuin laululyriikkakin. Mutta tietyllä tavalla ne on kuitenkin toisaalta sitten taas niin sanottua käyttölyriikkaa, eli tavallaan niin kuin jopa päivittäisiä asioita pohtivia ja niihin reagoivia juttuja, eli niissä on niin sanotun tilapäärunouden ominaisuuksia, paitsi jotkut tietenkin, mistä tulee klassikoita. Mutta sitten taas sivujen väliin painettu lyriikka, niin sehän
se tarkastelee kuitenkin niin kuin kieltä ja maailmaa semmoisella tavalla, mitä ei voi tehdä muissa taidemuodoissa. Eli tavallaan se niin kuin kielellä leikkiminen, kieleen uppoaminen ja niin kuin kuvan ja mielikuvan kääntely, yllätyksellisyys tai tuota, semmoiset tunteet, mitkä löytyy niistä, mikä se olisi, lyyrisistä rajapinnoista, niin kyllähän niin kuin runous elää, menee eteenpäin tai etenee omilla tavoillaan koko ajan. Mä just tutustun tässä uuteen Tuljet Savulehden tai näytin, kun tähän paistaa aurinko, niin tähän tuplanumeroon, missä käydään läpi viimeisen 10 vuoden suomalaista ja eurooppalaista ja maailman runoutta. Tuostakin näkee, että kuinka runsa kenttä on, vaikka siis indie hommahan se pitkälti on. Että se runo on punk tavallaan. Niin. Ja nykyään se oli hieno monologi. No seuraava kysymys olisikin ollut, että pidä runouden puolustuspuheen, mitä sellaista runoudella voi ilmaista, mitä muilla tekstimuodoilla ei, mutta kerroit sen jo hienosti. Mutta mietin sitä, että runoutta ehkä voidaan nykyään ja uskalletaan käyttää myös vähän monipuolisen niin kuin aikaisemmin, että nykyään on esimerkiksi lavarunoutta, niin kuin mainitsit rap-musiikin, ja äskettäinhän julkaistiin sellainen nuorten romaani kuin 5 minuutin ikuisuus. 5 minuutin mittainen ikuisuus, joka on kirjoitettu runomuotoon. Aha, on joka se on mitallinen. Se on siis nuorten romaani. Ja todella upea. Ja sitten on tämmöisiä kulttuuritekoja, että esimerkiksi klassisesti Arto Kivimäki käänsi juuri tuon Iliaan lapsille. Joo. Se on ilmestynyt ihan just ikään. Ja pitäisi varmaan lukea se Iljas lapsille, kun mä yritän tässä joutoaikoina opiskellut muinaiskreikkaa, ja mun pitäisi osata vähän sitä Iljasta ihan alkukielellä, mutta ei se helppoa ole. Joo, mä huomasin, että sä oot opiskellut kreikkaa, kun mä luin mun grammaton. No joo, se on siis se, että tässä on muutama kreikkalaisilla kirjaimilla muutama kreikan kielen lause, niin sehän on tavallaan niin kuin, se on yksi omanlaatuisensa kirjallinen viittaus, koska vielä 1900-luvun alulla niin kaikki ihmiset, jotka oli käyneet lukion ja vähän yliopistoa, niin nehän osasi jonkun verran latinaa ja kreikkaa. Ja semmoiset kreikan kieliset lainaukset on hyvinkin yleisiä maailmankirjallisuudessa, mutta eihän niitä enää kukaan harrasta. Ja jos harrastaa, niin sitten ne kuitenkin ladotetaan latinankielisillä kirjaimilla. Eli mulla on tämmöinen kategoria, jonka nimi on kirjailija pitää omaa hauskaa. Eikö toi Eliotin Autiomaa, vai mikä sen uuden käännöksen nimi nyt oli, Joutomaa, niin sehän alkaa kreikankielisillä lainauksilla muun muassa. Tavallaan viittaa Eliotin, jos käyttää runoudessa nykyään kreikan kielistä lainausta. Tai Poundin, jolla hänellä on myös Kiinaa. Aiotko kirjoittaa seuraavan runoteoksen kokonaan kreikaksi? siihen ehkä pikkusen tarvitsisi apua. Se on kieli, jolla kirjoitettiin korkeakulttuurisia teoksia, niin noin on kirjoitettu 2700, että siinä on aika paljon kerrostomia ja aika hito iso sanasto, mutta kyllähän kaikkien suosikki kreikkalainen sana on pandemia. Tällä hetkellä kyllä. Kaikki, demos, kansa, eli kaikki koskeva. Ehkä on helpompi kuin, että kirjoittaisit kreikaksi sen kirjan, niin kuunnella sun teoksia esimerkiksi äänikirjoina. Ja runoutta on nyt ruvettu tekemään äänikirjoiksi, mikä tietenkin myös monipuolistaa sitä runouden kuluttamista. Ja sä itse luit Grammatan äänikirjaksi. Oliko sulle itsestään selvää, että tästä tehdään myös äänikirja? No mä oon aikaisemminkin tehnyt kaksi
kaksi ensimmäistä kirjaa on tehty äänikirjaksi. Ja siitä tuli miellyttävää palautetta, esimerkiksi sellaista, että kun en saa unta, laitan sen äänikirjan pyörimään. Mutta mä luulen, että vaikkapa grammatta voi olla erilainen kokemus äänikirjana kuin se on luettuna, koska silloin kun mä itse luen sen, niin mä rytmitän jokaisen lauseen ja kappaleen silloin, kun mä olen sen ajatellut, jolloin se saattaa niin kuin aueta. Hankalaksi koettu kohta saattaa aueta eri tavalla. Tai sitten sen voisi jopa tehdä niin kuin 70-luvulla lapsena, kun kävi kirjastossa, niin siellä oli niitä äänilevykirjoja, jossa luettiin yhtä aikaa ja kuunneltiin yhtä aikaa, ja sitten kun piti kääntää sivua, niin sitten kuului harkun soittoa. Niin tässä ei ole sitä harkun soittoa, mutta sitä voisi varmaan lukea ja kuunnella yhtä aikaa. Mä en tiedä, miltä se tuntuisi, mutta se voisi olla niin kuin yksi tapa kokea toi reissu, mitä mä ehdotan tuossa kirjassa. Mitä mieltä sä oot runouden lukemisesta äänikirjaksi? Sitähän ei ole ihan suorilta aina hyväksytty. Se on saanut myös kritiikkiä. Mitä mieltä oot itse siitä? Ymmärrän sen kritiikin, koska lausuntataide on sitten taas ikään kuin oma taidemuoto. Että onko se sitten lausumista vai lukemista? Se lyriikka, joka on tehty äänikirjaksi. Ja mulla muistuu aina mieleen, kun isäni, joka luki mielellään runoja ääneen, kun olin pieni, niin se kirosi aina sitä, että hänen suosikkirunoajansa Lauri Viita oli kieltäytynyt aina lausumasta runoja, ja sitten hän meni lausumaan niitä äänilevylle, ja oli kammottavan pateettinen siinä. Ja sit meillä oli jotain, kuka se näyttelijä, joka lausui Betonimyllärin tuplalevyksi? Se on niin kuin, nykykorvalle varmaan lausunta voi olla niin kuin kiusallista, mutta sitten taas kyllähän, jos joku vetää Esko Salmisen äänellä Shakespearea, niin kyllä se nyt on taas sitten aika komeata. Niin. Mutta siinä on tavallaan kyse ehkä sitten enemmän, se on niin kuin Esko Salminen show, se ei ole ehkä Shakespeare show. Mutta yritin niin kuin sivuttaa tavallaan, kun tehtiin äänikirjaa, niin mä en ottanut sitä ikään kuin ongelmakenttänä, vaan mä yritin tunnustella, miltä se teksti tuntuu, kun se tulee keuhkoista ja kurkun läpi ja kielen ja huulten ja kitalain yhteistyönä ulos. Ja yritin tehdä sitä rytmistä mahdollisimman seurattavaa. Täällä pyydetään, että anna näyte Yrjänä, kiitos, lue yksi runo. Pystytkö tästä ihan suorilta lukemaan jonkun runon siitä kirjasta? Mä voin tässä välissä pitää sellaisen mainospuheen, että olen itse kuunnellut tuon myös äänikirjan, ja se on todella upea. Suosittelen lämpimästi kaikille. Kiitos. Etkä nukahtanut? En nukahtanut. Mutta ymmärrän, sulla on todella sellainen rauhoittava ääni. Kiitos. Joo, mä luen täältä yhden tekstin. Mä otin tää ihan randomilla auki. On ihmisiä, jotka kuulostavat aulokselta, ja toisia, joiden puhe on kuin pitkä etyydi kitharalle. Sitten on niitä, jotka kuulostavat paimenkurulta, tai räikältä, tai vesiurulta. Ja voi olla häiritsevää joutua keskelle joukkoa triangelin kuuloisia ihmisiä, saati että eksyisi kraakialaisen säkkipilliväen juhliin. Minä pidän ihmisistä, jotka kuulostavat yhdeksänkieliseltä lyyralta. Heistä on helppo pitää. Kun heitä kuuntelee, voi samalla katsella, kuinka he soinahdellessaan hajamielisesti sormeilevat virityskoneistojaan, ja illan lopulla ovat usein mitä hurmaavimmassa epävireessä. Me voidaan tämä loppuhaastattelu tehdä silleen, että luetaan tuota kirjaa. Niin. Kiitos paljon. Hän heti muuttui ääni, kun alkoi lukea kirjasta.
se tuli semmoinen niin kuin, niin kuin ikään kuin virallisemmaksi ja juhlallisemmaksi. Niin. Se on hurmaa. Luontodokkari ääni. David Attenborough. Niin, toki varmaan siinä äänikirjassa on parempi tuo äänen toisto kuin tässä puhelimessa. Mutta upea se on. Ja Grammat on tosiaan erittäin jyhkeä teos. Ja se vilisee viittauksia antiikin kreikan mytologioihin ja pohdit siinä, että oikeastaan yhtään enempää etkä vähempää kuin koko ihmisen olemassaolon mysteeriä. Mikä on sun mielestä ihmisen suurin saavutus? Saavutus. On aika helppo tämä tuhoamisvimma esimerkiksi nimetä yhdeksi sellaiseksi vähemmän mairittelevaksi meritiksi ihmisyydessä, mutta mikä on sellainen saavutus? Niin, tuhoamisvimma mainittu. Kaikesta hävityksestä huolimatta, niin se on se hämmästyttävää, että luultavasti kuitenkin niistä noin 70 miljardista ihmisistä, jotka on laskennallisesti ottaen koskaan eläneet, niin aika moni on elänyt ihan rauhallisen elämän. Ja myöskin varmaan niin kuin aika tavallisen elämän. Eli osallistunut asioiden rakentamiseen ja sukupolvien ketjun jatkamiseen. Siitä niin kuin, varmaan nyt kun eletään niin kuin ihan totisen niin kuin lajien tuhoutumisen aikaa, niin se tavallaan semmoinen niin kuin synkkyys ja itse ruoskinta on helposti aika lähellä. Mutta synkkyys ja itse ruoskintahan ei varsinaisesti ole rakentavaa toimintaa. Mä olen viime aikoina lukenut tässä aika paljon tieteen historiaa ja siitä tuntuu, että yksi suurimpia rakennelmia, mitä ihmiset on saaneet aikaa, on niin kuin meidän nykyaikainen tiede, mutta toisaalta se on tuottanut myöskin tuota sen teknologisen puolen, jolla nimenomaan hävittäminen on mahdollista. Että kaikki niin kuin ikään kuin asiat helposti kietoutuu yhteen, että se mikä on suurinta, niin sillä on sitten toisena puolena melkoinen mahdollisuus tuhoon ja hajottamiseen. Mutta sitten tuppaa unohtuu kaikessa myllerryksessä, että ihmisillä on ihan aito kyky rakkauteen toisiaan kohtaan ja luontoa kohtaan ja jopa joskus hetkittäin itseään kohtaan. Ihminen on tosi ristiriitainen. Se on varmaan joutuu siitä, että kun järjestelmä on tarpeeksi mutkikas, jos sinä esimerkiksi 100 miljardia hermosolua, niin siinä on kaoottisia piirteitä. Kyllä. Siinä he pysytään suhteellisen hyvin kasassa, jos ajattelee, että jokainen atomi, mistä me koostutaan, on 13 miljardia vuotta vanha. Niin. Ihan hyvin teillä menee. Me ollaan aika vanhoja. Se, että me jutellaan tässä, niin tarkoittaa, että meidän solut ei ole yhtään kertaa kuolleet sen jälkeen, kun elämä muodostui tällä planeetalla. Niin. Mainitsit tuossa, että olet tiedon historiaa lukenut viime aikoina tosi paljon, ja tieto ja tiedon merkitys nousee myös Grammaa tässä hyvin voimakkaasti esille. Ja niin kuin tässä jo puhuttiinkin, että meillä on enemmän tietoa saatavilla kuin koskaan aikaisemmin ja myöskin helpommin kuin koskaan aikaisemmin. Ja tietenkin käytämme sitä myös sitten tosi väärin. Muokataan aika häikäilemättömästi sitä omiin tarkoituksiin sopivaksi ja irrotellaan lauseita kontekstista, jotta saadaan aikaan someriita tai ehkä jopa sota. Millä mielellä sä itse katselet tätä nykymeininkiä? Luulin
nuorempana olevani hyvinkin yhteiskunta- ja aikalaiskriittinen ja kulutusyhteiskuntakriittinen ja nimenomaan niin kuin materialistis-kapitalistisen järjestelmän kriittinen, mutta en mä tiennyt, että tämä nyt menee tämmöiseksi sekoiluksi tämä homma. Siis tarkoitan niin sanotun vaikkapa sosiaalisen median tasolla, että sehän on niin kuin, ihmiset harrastaa sekoilua. Ja onko se niin kuin paras asia, mitä voi elämässään tehdä? Että olisiko niin kuin, joskus on ihan pokkana sanottu, että pitäisi niin kuin tavoitella hyvyyttä ja kauneutta ja pohtia, mitä ne mahdollisesti on. Mutta tietenkin, jos niin kuin katsoo vaikkapa asiakseen aamusta iltaa heittää kakkaa, niin onhan sekin harrastus, mutta siinä on kädet paskassa koko ajan. Tämmöisiä. Helsingin Sanomat pohti Grammaten arviota, että koska musiikissa teksti taipuu musiikin muottiin, niin runoja kirjoittaessasi haluat säkeiden olevan vapaita ja kahlitsemattomia. Koetko itse, että runous jotenkin vapauttaa sinut? Mä en ole koskaan kokenut laululyriikkaa tehdessä, että siinä olisi niin kuin mitään kahlitsevuutta siinä mitallisemmassa muodossa. Mutta siis onhan se erilaista kirjoittaa, kun ei tarvitse miettiä tavujen määrää etukäteen. Mä tiedän, että mulla on nyt käytettävissä tässä 8 tai 12 tavua tässä rivissä. Tai sitten mun pitää tehdä joku ihme temppu siinä melodian takia, aloittaa myöhemmin tai mennä seuraavalle riville niin kuin ikään kuin kiireellä. Mutta en mä sillain koe, että nyt mä ajattelen taas sitä niin kuin kokemusta, kun luki tätä äänikirjaksi. Kyllähän näissä on niin kuin kaikissa oma poljentoissa, mutta se on ehkä enemmän semmoista free jazzia kuin pop-musiikkia. Mä oon tavallaan niin kuin, mun runokieli ei ehkä ole niin kuin kauheasti muuttunut, koska mä katson tekemäni niin kuin teossykliä. Sarjaa. Mutta kyllä mä oon aika monenlaisia niin kuin tapoja kokeilla. Ja tavallaan mä oon vieläkin, mä tiedän, että siitä on niin kuin valtavasti kirjoitettu ja sitten on kauheasti teoriaa, että miten niin kuin mitatonta tai vapaamittaista runoutta, miten sitä ladotaan sivulle. Ja mä oon itse mennyt siinä niin kuin lähinnä sen mukaan, että mikä miellyttää silmää. Että miten tämä näyttää, että miten tämä rivi niin kuin sijoittuu suhteessa siihen sivuun ja niihin muihin riveihin. Et mä en ole ehkä niinkään ajatellut sitä säkeellisyyttä siinä, vaan ehkä geometrista muotoa. Et kun painettu runohan tavalla, mulla tulee jotenkin mieleen, että ne on semmoisia mobiileita. Siis näitä tämmöisiä niin kuin materiaalisia hässäköitä, jotka roikkuu katosta, joita voi tarkastella eri suunnista. Täällä kysytään, että miten musiikin tekeminen ja kirjoittaminen eroavat toisistaan, vai näetkö ne saman luovan prosessin erilaisina tuloksina? Musiikki tapahtuu tietysti niin kuin ratkaisevalla tavalla enemmän ajassa kuin sivulla oleva teksti, jossa voi siirtyä eespäin ja taaspäin ja palata edelliseen riviin. Ja samalla niin kuin vaikkapa lyriikan kanssa sen, näkee sen tekstin hahmon myöskin siinä sivulla kerralla. Ja musiikki taas niin kuin tulee ajallisena segmenssinä sieltä. Toisaalta usein kun teen lauluja, niin mä teen sitä melodiaa ja rakennetta ja tekstiä samaan aikaan, että ne ikään kuin kiertyvät esille yhtä aikaa. Ja sitten kun kirjoittaa, niin se on ehkä enemmän semmoista, niin kuin, se on joku vaikkapa jostain jonkun muun ajatuksesta tai jostain jopa filosofiasta lähtevä joku perusajatus, joka yrittää muotoilla uudestaan. Ja
ja tuota, kertoa siinä ohessa myöskin sen niin kuin tunneprosessin, minkä on käynyt itse läpi, kun on tutustunut vaikka siihen filosofiseen ajatukseen. Tai, ja laulussa ei kannata ihan hirveästi laittaa päällekkäisiä niin kuin merkityskerrostumia, koska se menee nopeasti ohi. Et se, siinä kannattaa enemmän herättää tunteita ja mielikuvia kuin tehdä filosofia. Filosofisia lauluja, voi helvetti. Martin Heideggerin teokset laulettuina. Siinä projekti. Hittiä pukkaa. Palataan vielä vähän tuohon ihmisyyteen. Olet aina sukeltanut syvälle ihmismieleen sekä CMS-lyriikoissa että myös näissä runoteoksissa. Mikä ihmismielestä kiehtoo tai mikä siinä on kiehtovinta? No, ehkä se, että se on olemassa. Se kuitenkin vaikuttaa aika epätodennäköiseltä asialta. Tai sitten se on johonkin luonnonvakioihin kirjoitettu välttämättömyys, jota me ei vielä ymmärretä. Molemmissa tapauksissa se on kiinnostava asia. Ja tietysti se, että kun ihminen joutuu aina tarkkailemaan ihmisenä olemista sisältä käsiin. Jokainen joutuu tarkkailemaan sisältä käsiin ja ikään kuin se minuus, joka kukainenkin on, niin se on ikään kuin annettu ominaisuus. Se ei ole niin kuin, vähän niin kuin yllätys hetkestä hetkeen, että mitä helkkari, miten sitä on sellainen kuin on ja miten sitä pystyy muokkaamaan, miten sitä pystyy tekemään paremman, missä kohdissa niin kuin huomaa vaikkapa iän myötä muuttuvansa huonommaksi, missä paremmaksi. Ja kuinka paljon voi oppia, kuinka paljon päähän mahtuu tietoa ja sovellusta asioista ja oppiiko kommunikoimaan paremmin, tuleeko paremmaksi viiteliäksi. Se olisi ihanaa. Muuta sellaista, niin olisi. Minulla on ollut pitkään, se voi johtua siitä, että on sosiaaliset kontaktit on ollut tietysti aika vähäisiä kaikilla tässä. Kun ei ole tavallaan etätöissä, vaan enemmän tehnyt kirjoitushommia eikä mitään juuri bänditreenejäkään ollut. Niin mulla on ollut melkein puoli vuotta päällä semmoinen joka aamuinen ihmetys, että tämä on niin kuin totta tämä olemassa. Ja kun se niin kuin tavallaan se kuulostaa ihan totaalisen banaalilta, mutta kun tulee se oikeasti se tunne päälle, että tämä on niin kuin vääjäämättä totta, että me ollaan olemassa. Ja että se myös jossakin vaiheessa loppuu, niin se jotenkin on ollut sellainen jatkuva hämmentävä olemisen kerros tässä niin kuin muun arkisen toiminnan lisäksi. Onnistunkohan mä nyt kommunikoimaan tätä ajatusta yhtään? Onnistuit. Ei. Ja tämä aika myöskin on ehkä tuonut entistä enemmän esille sen, että just noin hämmennyksen tunteet, että monet asiat, joita on pitänyt ihan itsestäänselvyytenä, niin nyt on tajunnutkin, että ne ei ole itsestäänselvyyksiä. Kyllä. Joo, minusta viime kesän monet alkoi miettiä, että kun katsoo vaikka elokuvaa ja siinä käteellään tai halataan, niin ensimmäinen reaktio, että älä tee noin. Joo. Ja on se jo aika omituista, mutta onhan ihmiset ennenkin eläneet rutona. Voi hyvänen aika, meille tuodaan tuoleja. Katson työhuoneen ikkunasta ulos, ystävät tyhjentää vanhan ison maalaistalon navetan ylisiä ja sieltä löytyy nojatuoli, joka on samantyyppinen kuin meillä oleva sinne 50-luvun sohva. Ja ne tuo nyt näkyään meille. Niin. Tässä on taas yksi tämmöinen hämmennyksen aihe. No mä katsoin ensin, että mitä helkkareutolla tapahtuu. Että kaksi tyyppiä kantaa kolmea tuolia. Pitääköhän mun mennä juttelemaan niiden kanssa jotain? Luulen, että vaimoni päästään kyllä sisään. Toivotaan. Mä kysyn sulta vielä yhden kysymyksen, niin sitten pääset tuolikaupoille.
sä oot kertonut, että runoteostesi nimen alkukirjain, mikä tulee muodostumaan sana Ars Magna, eli suuri taide. No joo, itse asiassa ja... se on, joo, mä en kääntäisi sitä niin, mutta ei se mitään. Miten kääntäisit sen? No, mä kääntäisin sen suuri työ, ja se viittaa siis alkemian perinteeseen, jossa se oli sitä viisastin kiven tekoa. Mä oon käyttänyt jossain runossa niin semmoista vertausta, että meiltä tuntuisi käyttää elämässä suuren pyramidin rakentamiseen. Ja sehän sisältää ikään kuin vitsin, koska jos alkaa yksinään rakentaa suurta pyramidia, niin sitten ei ole kovin monta kiveä kannettu ennen kuin kuolee vanhuuteen. Ja tässä on vähän sama juttu tämä, että yksikään alkemisti ei tiettävästi saanut valmistettua sitä kultaa tai viisasten kiveä. Mutta prosessi aikana heille ja varmaan muille ihmisille siinä ympärillä tapahtui muita asioita, jotka tuottivat sitten myöhemmin muun muassa vaikkapa kemian ja fysiikan. Sillä tavalla tarkoitan kirjoittamisella yleensäkin ottaen suurta työtä. Tai siis niin kuin amerikkalainen kirjallisuuden tutkija Harold Bloom sanoo, että kirjailija yrittää aina tehdä omalle psyykelleen jotain, kun hän tekee uutta teosta. Että se on niin kuin, se on ikään kuin henkinen semmoinen transformaatioprosessi tai eräänlainen meditaatioharjoitus. Näin niin kuin suurena Jungin ystävänä mietin aina, että onko se sitä individuaatiota, eli itsekseen tulemista. Mutta itsekseen tuleminen kuulostaa masturbaatiolta. Joo. Mä hämmennyn nyt tästä niin paljon, että mä unohdin, että mitä mun piti kysyä. Mä tuossa oli vähän paljon erilaisia tahoja kuin noissa grammatarunoissa tuossa lausunnossa. Kyllä. Sitä piti sanoa, kysyä ensin, että koetko siis, että tämä on, että kun viittasit tuohon pyramidiin, niin koetko, että tämä Ars Magna -kokonaisuus on jotenkin sellainen hyvin suuri töinen tai sun ehkä suurin työ, koetko sen jotenkin sellaisena elämäntyönä? No on se, niin kuin, elämäntyö on niin juhlallinen sana, mutta se on siis niin kuin jotain, jota olen saanut tehdä ja olen päässyt tekemään ja opetellut tehdessäni. Ja minua jotenkin houkuttaa sillä tien päässä se, niin kuin se semmoinen kuin esine, missä ne kaikki kirjat on samojen kansien välissä. Koska mä tykkään kirjoista myös esineinä. Ne on semmoisia niin kuin myöskin talismaaneja tai taikakaluja tai taikaesineitä. Nyt ollaan menossa kolmanneksi viimeisessä teoksessa. Onko toiseksi viimeinen teos jo suunnitteilla? Katoin tuossa eilen, että mulla on ensimmäiset 36 runoa näyttäisi olevan luonnosteltu siihen. Et ehkä tahti saattaa olla nyt vähän parempi kuin tuon grammaattan kanssa, mutta ei sitä koskaan tiedä, mihin vaikeuksiin joutuu, koska eihän niin kuin runon pätkääkään voi päästää käsistään ennen kuin kokee olemassa siihen niin kuin mahdollisimman tyytyväinen. Mutta jossain vaiheessa tulee vaan se olo myöskin, että ei saa enää koskea. Liian hiottu saattaa olla myös vähän tuskallista. Se on totta. Et jos niin kuin lyriikassa näkee, että joku on miettinyt 3 viikkoa yllättävää adjektiivivalintaa, niin sitä voi tulla semmoinen olo, että se, on niin kuin niin, se törrättää sieltä se adjektiivivalinta ikään kuin mun silmää ainakin joskus väärällä tavalla. Mm. No mitäs tapahtuu sitten sen viimeisen A:n jälkeen? No sitähän mä oon vapaa. Kirjoittaa mitä vaan. Siis mulla on toisen romaanin valmistelu meneillään. Siinä on ollut semmoisia tragikoomisia piirteitä, että aina kun mä oon saanut ikään kuin henkilöt ja aihepiiri luonnosteltua, niin olen aavistuksen verran selvänäköinen ja joku helkkarityyppi julkaisee sen kirjan, mitä mä oon just alkamassa kirjoittaa. Se on varmaan kokemus niin romaanin puolella.
Mutta pari kertaa tavallaan koen kokenut, että mä joutun aloittamaan uudestaan. Siitä tulee hyvin erilainen kirja varmaankin kuin siitä ensimmäisestä romaanista, Joona Mäen Valaista. Hyvä, nyt päästän sinut hankkimaan niitä tuoleja. Ja erittäin lämmin kiitos haastattelusta, oli ilo. Kiitos, tämä oli mukava tuota, esitit vaikeita kysymyksiä, niin joutui ajattelemaan mutkikkaita ajatuksia. Se on vähän niin kuin olisi käynyt salilla, pääse sisälle. Niin fyysisesti sinne ei nyt pääsekään. Ei. Kiitoksia, hyvää viikonloppua. Kiitos, samoin. Ja kiitos myös teille kaikille muille. Oli ilo, että olitte kanssamme. Oikein hyvää perjantaita ja oikein hyvää viikonloppua. Moi moi!